välillä painkillereitä. Mä oon ihan vitunmoisessa bleedissä sit itekin, että... Tässä on 2 tässä laiturilla kuollut. No mä sain sen yhden. Mä sain sen tankin viereen siihen ainakin sen yhden, niin... Mä en tiedä mikä... Teette, onks sillä painkillereitä siinä laiturilla? Oota hetki. Takaa tulee... Lisää vit... Jäkki vetää tuolla ipakilla itteensä kuntoon. Mä oon ihan mustana vittu, ei vittu. Vittu nyt on monta sitä. Niin on! Mä kuolin. Ootteko se siinä junahameiden? Mä kuolin. Kuka viskas naati sieltä selästä vittu? Naati sieltä selästä ihan laiturilla. No joo, Siihen mun naattiin. Kuolin. Mie vittu lohtaa siinä ja katoin ne trainerit kun kävelee ohi ja vittu sen jälkeen. Eikö nää oli pelaajas kävi tappo? Eikö niinkö vittu mä kuolin omaan naatteen vittu ne.